Tervetuloa 100 tilaajan spesiaaliin. Ja täällä on pelaamassa Kirsi Pappi. Ja mistäs muualta me aloitetaan kuin kirkosta. Kattokaa kuin hieno kirkko tää on. Mun täytyy sanoa, että mä en ole tätä rakentanut. Mulla on täällä apuri, joka hoitaa tämmöiset hommat. Ja tässä on pappi. Hän on täällä rukoilemassa. Yleensä tuolla vaaleanpunaisen tai pinkin ikkunan takana on kaiken näköisiä mörköjä kattelemassa tuota pappia, mutta lähdetään katsoa tonne ulos. Itse asiassa tässä on varmaan semmoinen tilanne, että täällä rupeaa varmaan yö tulemaan justiinsa nyt. Pääsenkö mä tästä ovesta? Mä pääsin ovesta, hei! Tyypit, mä pääsin ovesta. Nyt mä yritän saada sen kiinni. Ei. Yes! Vähän siistiä. No niin. Nyt kuulkaa jännittää. Mä oon kattonut, kun porukat pelaa Minecraftia itse, mutta mä en oo pelannut kertaakaan. Täällä on ihan hiljasta ja rauhallista. Tuolla on tommonen jumbojet vuori edessä. Käytiin mun napurin kanssa siellä jo vähän kattelemassa, miltä sieltä näyttää. Juku blut! Ketäs nyt tää kävelee? Nyt mennään kattoo. Papin pyhä kosketus. Yeah! Hei, apuri, kuinka monta tähän tarvitaan? Plumps. Eikö se vieläkään? Nyt se lähti karkuun. Ja nähkin karkuun. Hei, mikä toi 4 tuolla? Kuu. Aika hassu kuu. Ei, täällä on näitä lisää. Mä oon kuin hidastetusta elokuvasta, mä tiedän. Täällä möröt, mä oon mönkki. Mennäs kattoo, onks tota pappia katsomassa täällä mörköjä. Zombeja. Kattokaa, mä osaan juostakin. Aika pro. Ne on tuolla ikkunan takana. Siellä pappi rukoilee. Ei oo ketään, ei oo ketään. Kurkataan. Moi pappi. Eikö sä oo tällä kertaa katsomassa ketään zombia? Mä oon täällä. Heippa! Mennään kattoo, onko täällä jotain muuta. Täällä kävelee. Tossa. Katsotaas, miten mä ton. Mennääs. Miten sapuri mun kannattaa tätä lähteä jahtaa? Ai mitä? Mun apuri ei suostu puhumaan. Otetaan täältä joku vehje. Mistäs täältä sais? Jollakin millä mä voin ampua sitä. Tuolta. Mä otan tällaisen miaka. Iron miaka. Näinkö? Noniin, onko se nyt mun kädessä? Noniin, okei. Okay. Nyt! Tuolla se on puun takana. Murisee. Yllätetään se. Woohoo! Eläköön bileet pydeen! Pastori sai tapettua yhden tommosen kauhistuksen. Mikäs täällä on? Mikäs täällä on? Ei oo ketään, ei oo ketään. Jossain murisee. Mulla on miakat valmiina. Mun pappia ei mennä kiusaamaan. Siellä niitä on. Ja kuuloistaa taivaalla. Tuolla. Se on hyvä, kun mulla ei ole tässä HP:t ollenkaan, niin mä voin näitä ihan hyvin lätkiä. Tietysti mulla kävisi niin huonosti ilman niitä HP:tä. Osunko mä? Osunko mä? Ja lähtee mun karku. Älä mene karku. Äläkä mene katso mun pappia. Älä mene, sitä pappia pelottaa siellä. Nyt minä sinut kuule liistrian. Yes! Woohoo! Vähän
siistiä. Tulo hämppis. Uskallanko mennä sitä tappamaan? Otetaanko joku toinen ase? Otetaan, katsotaan nyt meidän varastoa. Täällä on tämmönen. En mä kokeile tähdätä siihen. Noniin, okei. Okay. Vielä ei vaihtunut. Ei osunut. Kokeillaan vielä. Apuri auttaa mua. No niin, nyt tähdätään vielä kunnolla. Ei osu siihen hämpikseen. Kato, mä osuin! Osunko hämpikseen? Wuhuu! Nyt kokeillaan tohonkin. Ei, liian alas menee. Ei osunut. Osuko se? Ui. Ei, kato, se jäi siihen. Kyllä menee nuolia haaskuun, täytyy sanoa kyllä. Ei, osu! Mä oon niin pro kyllä. Kyllä se on semmonen juttu, että kuulkaa kirsipappiin, jos törmäätte täällä Minecraftissa, niin ei paljon kannata tulla niinku meikäläistä vastaan, että siinä käy kuulkaa huonosti. No ei vielä. Kuinka monta tuohon tarvitaan? Hei, vielä. Juu! I'm pro. Hei, kattokaa, mun pappiparka. Nyt vaihdetaan asetta. Laitetaan miekat esiin ja mennään listimään noita. No niin. Mä oon kuulkaa varustettu. Hei, tsiikatkaa mua. Älkää yhtään murisko. Täältä tullaan. Ai. Hirvetä punaista vaan näkyy. Ai. Jossa se on? Missä se on? Tuolla. En osu millään. Aika surkeeta. Tää, kattokaa, ne on täällä pappia kiusaamassa. Onks tää kattomassa tää pappi? Katsotaan. Missä se oli se ikkuna? Vähän nappulat. Ei oo täällä pappia katsomassa ollenkaan. No tuolla etupuolella, niin en löytänyt sitä ikkunaa. Noniin. Otetaan miakka esiin. Noniin. Sit menoks. Jes, nyt mä osaan tämän homman vähän paremmin. Kato, ei liikuta samaan. Vähän eteenpäin. Ja kaikki kolme samaan aikaan. Sieltä lähtee. Kova isku. Vähän eteenpäin. Jo, siinä on. Yritetään vielä. No menee, kuule. Et rupee mun kirkkoon, kuule. Terve, kuka sä oot? Eikö sä pidä mitään ääntä? Ai! Jukka Pliut, se tulee mua kohden! Sinne meni. Asiaa osumiin. Kato, tuolla on tommonen luuranko. Mut tää rupee onneksi aamu valastuu. Tämähän on ollut ihan hirvetä tappamista koko peli. Tuolla ne möröt on. Hei, mä olen täällä, mä olen kirkonvartija, pastori Kirsi Knivilä. Tuollakin on joku mörkö. Nyt katsotaan mitä käy, kun aamu valkenee. Sieltä se aurinko tulee. Tervetuloa, Arska. Nyt seuraavaksi, tämän tappamisen jälkeen, niin mä lähden tsiikaa vuorta. Se oli tosi hienon näköinen. Missä se edes on, by the way? Tuolla, kattokaa. Tosi makea. Masa lentää, hei. No kiitti, okei, mä en osaa lentää. Tarttiks heittää vettä niskaan? Aika makea. Mitäs täällä on? Tuolla on hämpiksiä. Täällä on vesiputous ja laavaputous ja... Onko tuolla lehmiä? Katso, siellä on lehmiä.
Onks ne lehmiä? No kyllä. Tää on aika hieno. Tosi korkea. Katsotaan, kukas tuolla? Kuka sä oot? Siis hetkinen. Miten tommonen muuli on päässyt tänne? Mitä se lehmä täällä teet? No niin, kuule, on aikamoinen pudotus. Moi! Mitä sulle kuuluu? Kato, täällä on lisää lehmiä. Täällä on. Mitäs täällä on? Nyt me ollaan tosi korkealla. Katsotaan näköaloja täältä. Oi, vähän makeat näköalat täällä. Sitten täällä on kukkasia. Ja lehmiä lisää. Lehmiä lisää. Mennään tonne ylös asti. Noin, vielä korkeammas. Mä haluan kaikista korkeimmalle. Mä oon Kukkulan kuningas. Ui, kattokaa vähän makeita. Ihanat näköalat täältä. Tänne pitäisi rakentaa risti. Oikein iso risti. Laitetaan tänne. Mun apuri vähän jeesaa mua tässä, että mä osaan. Eihän mä näin taitava ois. Laitetaan. Joo, oikein iso. Ristimerkki on semmonen. Semmonen, joka kertoo, että tämä pappi uskoo Jeesukseen. Tada! Kaikista korkeimmalla paikalla. Se on hieno. Noniin, antaa sen olla täällä. Täällä ja... Jessu Mare! Nyt alas! Terve! Ensiksi laitetaan ristiin ja sit ruvetaan tappamaan. No semmoista tää pelimaailma kuulkaa on. No niin se hävisi. Mä oon surkeitas. Mä tiedän. Mä en oikein handlaa tätä vielä, että pitäis pysyä paikalla ja tappaa. Mä liikun samaan aikaan. Sitten tässä käy niin, että se katoo se koko tyyppi. Hei, tänne tuli ukonilma. Tuolla menee Siis... No niin. Tommonenkin vielä laitetaan. Noin, se palo ja muutamat timantit tuli sieltä. Täällä on kana. Mutta on täällä muitakin. Täällä on vaikka mitä örkkimörkkejä. Te tiedätte nämä nimet kaikki tyypit. Onks toi Enderman? Toi musta. Wuhuu, mä tiesin. Uskaltaako sitä mennä lyömään? Katsotaan mitä se tekee. Moi Enderman. Moi Enderman. Teekö sä mulle mitään? Ei se varmaan pysty tekemään, kun mulla ei ole noita HP:tä ollenkaan. Moi lehmä. Teillä on varmaan ollut tosi mukavaa mun seurassani, ainakin mä toivon niin. Me ollaan tapettu monia hirviöitä täällä ja nähty lehmiä ja käyty vuorella ja ootte nähnyt mun kirkon ja tehty ristikin. Nyt mennään tonne kirkkoon sisään sateensuojaan ja kuulkaa, that's it. Tää oli mun peli tältä erää. Ihanaa, 100 on tilannut mut. Se on paljon, kuulkaa. Se on semmonen saavutus, että sitä sopii juhlia yhdellä tämmöisellä Minecraft-videolla. Ovi auki, ovi kiinni. Terve pappi, täällä me ollaan ja tänne me jäähän. Moi!